Mitä mahtamakin terve. Ei ole enää monta viikkoa tai edes kuukautta, kai että pääsen Espooseen, niin 30. päivää mä alan pakkaamaan tosiaan ja sitten ensimmäinen päivä heilutaan se junalla ja sitten aamun kotia tai siis perheen luo. Mä oon nyt tässä ryhmäkodissa nyt ja mutta Aatri sanoi, että kello 13 lähtee juna, lähtee 13.33, niin Aatri ilmoittaa teille. Aika pian.